Kesäkylli. Niin. Nyt on aika testata meidän tämän kesän ensimmäisen kesäkylliehdokkaan, eli Ronian kesäkylliominaisuuksia. Ja se oli ihan relevantti kysymys, minkä Ronia tuossa esitti, että mikä tämä kesäkylli oikeastaan on. Ja tämähän on Yle X iltapäivän vastike näille kaikille iltapäivälehtien ihanin kesäheila ja kesän halutuin morsio äänestyksille, jossa ei suinkaan mitata mitään ulkoisia ominaisuuksia, vaan ihmisen tällaista niin kuin sisäistä rouheutta. Ja vähän ulkoisia ominaisuuksia. Ja vähän myös ulkoisia ominaisuuksia. Niin. No niin, ja kysymykset on jaoteltu tällaisiin kategorioihin, jotka käsittelee kesäisiä aiheita. Ja nämä samat kysymykset tullaan siis esittämään kaikille kesäkylliehdokkaille. Ronia on nyt vaan ensimmäinen, joka näihin pääsee vastailemaan. Ja aloitetaanko? Näin tehdään. Pitäisikö jännittää? Ei kannata. Kannattaa olla vaan avoin ja vastata ennen kuin on miettinyt liikaa. Joo. Ensimmäinen kategoria on alastomuus, joka kesään liittyy. Mikä on näyttävin kesäinen viuhahdus, jonka olet tehnyt? Varmaan joku toinen tissi tai joku tämmönen. Missä tilanteessa se? Varmaan siellä rannalla jossain ja sit juoksee siellä ja huomaa yhtäkkiä, että plop. Eli bikini pettää. Joo, bikinit pettää. Mulle on käynyt kanssa Kuinka joskus pitkään näin. ehdit juosta ennen kuin huomasit tämän? Ja missä Mä en tällaista... tiedä, se on just se pahin juttu. Niin. Ei ikinä voi tietää. Ei voikaan. Yleensä vasta huomaa siinä vaiheessa, kun ihmiset tuijottaa liian tiiviisti, että nyt on Ja se on tapahtunut. muuten Sitten kukaan miettii, ei että sano. näytätkö mä noin hyvältä? Nimenomaan, joo. Täällä lähtee lisää. Ja sitten vasta huomaa, että siinähän se lollo ilakoi rinnuksilla. No, sitten mennään seuraavaan kategoriaan, koska tissi on jo nähty. Kesäluuk. Missä, Ronja, sut voi bongata kesällä kaikkein rujoimman näköisenä? Eli silloin, kun sä oot niin sanotusti pahimmillasi. En mä tiedä. Riippuu vähän, että mikä on niinku pahan näköinen tyyppi. Että sillä tavalla, että mulla on krapula vai että mä oon rannalla tai mä oon jossain. En mä tiedä. No sillä että sä et välitä siitä, miltä sä näytät. Kun kesällä ihmiset aina sanoo, että kun ne on mökillä, niin ne voi vetää kaikki vanhat rikkinäiset verkkarit jalkaa eikä sheivaa esimerkiksi kainalokarvoja. Niin mikä on niinku sun tällainen tilanne ja asu, kun sä oot ihan niinku, että nyt ei kiinnosta, mitä muut ajattelee siitä, miltä mä näytän? No en mä ikinä välitä, mitä ihmiset ajattelee musta, mutta ehkä silloin mökillä, mutta se on kans hyvä semmonen niinku hippiluukki, mä diggaan siitä. Niin, Mitä siihen sun hippiluukkiin kuuluu? No varmaan jotain tällaisia niinku linnehousuja tai sellaisia niinku hippihousuja ja bikinit tai sit mä juoksen vaan ihan alasti. No niin. Se on aina hyvä Jatkuu vaihtoehto. tää alastomuus. Entäs nämä ihokarvat? Niitä ei ajeta sitten kesällä. Next question. No niin, no mennään sitten Annetaan karvojen olla. karvoista festarietikettiin. Missä sä olet kesällä onnistunut saavuttamaan parhaiten sen olotilan, joka syntyy festareilla 4. päivänä telttamajoituksen ja 4 päivän peseytymättömyyden jälkeen? Eli on aika semmoinen niin kuin festarikuosi. Niin missä aika sä... semmoinen vahva marinaadi. Joo. Varmaan siellä landella, kun ei oikein välitä siitä, että minkä näköinen on. Ja Et sä oot sillä vaan lailla. alasti ja likainen. Joo. Niinku muistutat sellaista And loving metsänpeikkoa. it. Mites tämmönen, niinku, missä vaiheessa sulla tulee sit semmonen olo, että no nyt olisi ehkä syytä Roniankin alkaa pestä ja ruopata itseään ihmismäiseen kuntoon. Että alkaako susta levitä tai hajua, että sun perässä kulkee pieniä eläimiä vai... Varmaan niin, mutta sekin on ihan kiva. Mutta ehkä silloin, kun se niinku, toi kebab-haju tulee, niin sitten ehkä... Se on liikaa. Joo. Joo, sit peseydytään. No seuraava kategoria on kesäduuni, koska monet on kesällä myös töissä. Miten, Ronja, sun mielestä kesäduunista selvitään niin, että se tuntuu mahdollisimman vähän työltä? Juo paljon espressoa ja... Eli on Se on semmoisissa kiva. kofeiinipöhnissä siellä koko ajan. Joo, sit se on hauskaa. Selvä. No sitten meidän kesäkylli on myöskin ensiluokkainen viihdyttäjä kaikissa kesän pippaloissa. Seuraavaksi, Ronja, sun tehtävä on esitellä parhaaksi katsomallasi tavalla seuraava kappale, josta me annetaan täältä pieni näyte, ja kertoa kesäbailu kansalle, mitä sen tahtiin ei missään nimessä pidä kesällä tehdä. Eli mikä kappale, kenen, jos et tiedä, niin keksi. Sillä ei ole mitään väliä. Ei ole niin. mitään väliä. Ja mitä sen tahtiin ei missään nimessä pidä tehdä. Ootko valmis kuuntelemaan biisin? Tytöt tykkää pojista ja pojat tykkää tytöistä, vaik tytöt välille esittää, ettei niit muka kiinnosta. Tytöt tykkää pojista ja pojat tykkää tytöistä. No niin, mikäs se olikaan? Välille esittää, ettei
Tytöt tykkää. Ja mitä ei kannata missään nimessä tämän tahtiin kesällä tehdä? Varmaan stripata tai tehdä tää liike. Joo, tällaista läpsi. Tämähän on siis Yle X aamun Ilen suosikki tanssiliike baarissa, missä läimitään ikään kuin takapuolelle. Niin ja samalla saatetaan Joo. tehdä jotain yhdyntää viittaavaa liikettä. Joo, se oli oikein hyvä. No Mennään niin, eli viimeiseen. Ei stripata eikä tehdä tätä panoliikettä. Viimeinen kategoria, se on tötöily. Ja Mikä? tötöily. Mikä se on? Se on tällaista niinku mokailua ja sekoilua. Ja tää onkin monivalintakysymys, koska me ei voida kuvitellakaan, että minkälaisten asioiden parissa sä niinku tötöilet normaalisti. Hyvä sana tötöillä. Mikä näistä seuraavista on todennäköisin kesäkommellus, joka sulle tapahtuu? A. Kanervikko köyrinnän jälkeisiä paukamia paitsi pakaroissa myös intiimialueilla. B. Palaat rapujuhlista itsekin ravunvärisenä ja yhtä älykkäänä. C. Seisoma pissi soutuveneessä. D. Joku muu mikä. Oi herra jumala. Kanervikko Nyt meni vai? köyrintää, rapujuhlat. Mikä se on? Se on lemmentöitä metsässä ja sen jälkeisiä paukamia pakaroissa ja muuallakin. Oi. Ja sitten oli vielä tää seisoma pissaus veneessä. Ehkä se seisoma pissaus. Joo. Tai silloin kun on ehkä juonut vähän ja sit menee pissaamaan, mutta ei muista ottaa housut pois. Joo. Tai kyykistää. Välttele sitä nyt sitten ensi kesänä, Jouko. Ja yritän. Niin et tule synkentämään näitä hukkumistilastoita. No niin, näin me olemme siis selvittäneet, millaisia kesäkylliominaisuuksia löytyy Ronialta. Mitä sä ajattelet itse, että miten tää meni? No, mitäs voi sanoa? Piste. Kesäkylli. Niin. Yle X ilta.